Tässä on Rahula. Rahula on kaunis ja idyllinen kylä lähellä Mikkeliä. Meillä on järviä, metsää, kauneutta, perheitä ja lapsia. Meillä on upea yhteisö. Meillä on tapahtumia ja aktiviteetteja, loistavia mahdollisuuksia ulkoiluun ja luonnosta nauttimiseen. Meillä on olympialaisia, letunpaistoa, tonkkuminheittoa, joskus possuakin, unohtamatta herneensyönnin SM-kisoja. Meillä on myös oma kyläbaari, Olo Korjaamo, missä voit kohdata ja nauttia juttuseurasta sekä tietenkin palan painikkeista. Rahulassa on toimiva ryhmäperhepäiväkoti Omppu. Sitten vuonna 2019 pelätty tapahtui. Kyläkoulu ja liikuntasalimme lakkautettiin. Me emme silti luovuttaneet ja siitä alkoi meidän ja Rahulan uusi tarina. Löimme voimamme yhteen, kokosimme yrittäjät yhteen ja teimme rohkeita siirtoja. Ensin hankimme 100-vuotiaan koulumme kylälle takaisin, sitten ostimme liikuntasalin sekä koko entisen koulualueen. Samalla otimme hoitaaksemme entisen seurojen talon. Nyt pystymme tarjoamaan yrittäjille toimintoja, liikuntapalveluita eri-ikäisille. Tarjoamme tiloja vuokralle kaikille. Jokaiselle löytyy apua ja tekemistä. Tässä kaikessa on toki valtavasti työtä, mutta me Rahulassa otimme haasteet vastaan. Me teimme lupauksen, että meillä on hyvän mielen kylä. Ja se on Rahula. Täällä me on aina oltu. Ja täällä me tullaan aina olemaan.